Meillä on Suomessa 2 ongelmaa. Jos me näitä saadaan ratkaistua, niin sitten mä en kyllä tiedä, mitä tästä tulee. Viime aikoina ollaan paljon puhuttu Suomen haasteista ja ongelmista, ja mä haluan tänään nostaa 2 niistä esille. Ja jos sä ymmärrät nämä 2 asiaa, niin mä väitän, että sä ymmärrät Suomen taloudesta enemmän kuin 99% suomalaisista. Eli nämä 2 ongelmaa on se, että meillä on liian vähän ihmisiä, ja toinen asia, meillä on liian vähän rahaa. Mennään eka siihen ihmisiin, koska siihen ainakin mun näkökulmasta on vähän vähemmän tehtävissä kuin tuohon raha-asiaan. Syy, miksi meillä on liian vähän ihmisiä, ensinnäkin johtuu siitä, että meidän syntyvyys on liian pieni yksinkertaisesti. 2022 vuoden perhebarometrissa oli kysytty ihmisiltä, että minkälainen lapsimäärä olisi heidän toivoma lapsimäärä. Ja lapsimäärä, mikä oli toive, oli noin 2 lasta per henkilö. Ja todellisuus on noin 1,4. Eli tässä on yksi aika iso ongelma, eli meidän syntyvyys on jo sen suhteen liian pientä, että edes perheet ei saa sitä toivomaansa lapsimäärää. Ja 20-45-vuotiaista ihmisistä noin 85% halusi lapsia. Eli noin 15% tämän ikäisistä ihmisistä ei edes halunnut lapsia. Mutta ylipäänsä tavallaan niissä perheissä, jotka haluaa lapsia, niin he ei saa riittävästi lapsia siinä suhteessa, mitä he haluaisi. Ja tähän on oikeastaan 2 semmoista aika selkeitä oikeastaan syytä, että miksi tämä lapsimäärä ei toteudu. Ensimmäinen asia on se, että yksinkertaisesti ei löydetä kumppania. Ja tämä on ihan todellinen ongelma, varsinkin esimerkiksi maaseudulla ja nykypäivänä myös kaupungeissa, että kun on paljon yksinäisyyttä sun muuta, ei löydetä sitä sopivaa kumppania. No toinen asia on se, että perheen perustaminen ja lasten hankkiminen aloitetaan liian myöhään. Ja nyt kun mä sanon liian myöhään, niin mä tarkoitan biologisesti liian myöhään. Eli yksinkertaisesti se aloitetaan niin myöhään, että biologisesti hedelmällisyys on laskenut jo niin pienelle tasolle, että sitten voi olla vaikeampi saada useampaa lasta peräjälkeen, koska koko ajan totta kai tulee liian paljon ikää, mutta enemmän ikää. Ja tämä on semmoinen asia, mistä mun mielestä ei puhuta riittävästi Suomessa. Mutta nämä on ihan selkeät tavallaan haasteet, minkä takia meidän syntyvyys. Mutta jos me puhutaan, että meillä on liian vähän ihmisiä, niin on toinen asia, mikä siihen pystyy vaikuttaa. Ja se on totta kai maahanmuutto. Ja mä ymmärrän sen, ja mä oon samaa mieltä, että me tarvitaan tänne ihmisiä ulkomailta, eikö niin? Mutta se ei ole ihan yksipiippunen asia tavallaan, että me tarvitaan lisää ihmisiä. Mutta samalla kun me tarvitaan lisää ihmisiä, meille tulee tänne paljon ihmisiä. Itse asiassa Suomihan koko ajan on niin sanotusti menettää väkilukuaan pienemmäksi, ellei meillä olisi maahanmuuttoa. Koska meillä on maahanmuuttoa, niin Suomi kasvaa. Ja varsinkin isoissa kaupungeissa kasvu on itse asiassa tosi vauhdikasta tällä hetkellä. Esimerkiksi Espoossa, mistä mä itse olen kotoisin, tänä vuonna Espoo kasvaa yli 8 000 uudella siis asukkaalla. Kun puhutaan kuitenkin 300 000 asukkaan kaupungista, niin se vauhti prosentuaalisesti on ehkä jopa liian kova. Mutta kysymysmerkkejä maahanmuutossa on tietenkin se, että onko se maahanmuutto, jos katsotaan nyt puhtaasti taloudellisesta näkökulmasta, niin onko se positiivista Suomen talouden kannalta vai negatiivista? Ja tätä ei pysty itse asiassa laskemaan ihan yksiselitteisesti esimerkiksi kokonaismaahanmuuton nettopositiivisuutta tai nettonegatiivisuutta. Mä luin tuosta yhden artikkelin, missä ihan Suomessa syntyneen lapsen kustannukset valtiolle ennen kuin hänestä tulee sitten aikuinen ja hän toivottavasti menee töihin ja rupeaa tavallaan tuomaan takaisinpäin, niin on 200 000–300 000 euroa. Mutta se mikä on fakta on myös se, että maahanmuuttajien keskuudessa työttömyys on suurempaa kuin Suomessa syntyneiden osalta ja sen lisäksi maahanmuuttajat saa selkeästi siis korkeampia tukia kuin Suomessa syntyneet. Ja nämä on sellaisia asioita, mitkä pitää ottaa huomioon. Mutta sitten on myös hyvä ymmärtää, että itse asiassa maahanmuuttajissa on myös paljon semmoisia todella korkean osaamisen henkilöitä, ketkä on sitten oikeasti johtavissa tehtävissä ja ansaitsee todella hyvin ja totta kai tuo sitten myös tänne näin. Eli tätä on vaikea laskea, jos laskee pelkästään taloudellisesti tätä asiaa.
Mutta me tarvitaan lisää hoitajia, me tarvitaan siivoojia, me tarvitaan siis vaikka kuinka monen erilaisen ammattiin lisää työntekijöitä, ja yksinkertaisesti Suomessa meillä ei ole riittävästi. Tämä huoltosuhde, mistä varmaan jokainen on kuullut, on vähän vinksallaa, eli meillä alkaa olemaan vuosi vuodelta niin paljon vanhuksia ja vähän työikäisiä, että se suhde ei oikein toimi enää. Sen takia me tarvitaan nimenomaan vähän nuorempaa maahanmuuttajaväestöä, eikä tavallaan niin kuin sieltä vanhemmasta päästä, koska se taas on selkeä sitten kuluerä vaan. Ja nyt jos me ajatellaan tätä ainoastaan taloudellisesti, niin tämä on se näkökulma. Totta kai, nyt mä unohdan ihan täysin tässä inhimillisen näkökulman, mikä pitää totta kai myös ottaa huomioon, kun mietitään yleisesti maahanmuuttoa, mutta tänään me keskitytään talouteen, sen takia mä puhun näistä talouden asioista. No, tämä on oikeastaan se politiikka tästä ihmisissä. Eli meidän pitäisi saada syntyvyyttä kasvuun, meidän pitäisi saada lisää maahanmuuttajia tänne hoitamaan meidän asioita. Ja sitten jos mennään ihan puhtaasti puhumaan sitten valtiosta ja ihmisistä ja heidän taloudesta, niin mä puhun enemmän tänään nyt valtion taloudesta, mutta käsitellään ihan lyhyesti toi ihmisten henkilökohtainen talous. Ja jos mietitään esimerkiksi suomalaisten varallisuutta, niin se on esimerkiksi pohjoismaisiin verrokkimaihin verrattuna, niin se on itse asiassa todella pientä. Just katoin tuosta netistä, niin esimerkiksi Ruotsissa varallisuus keskimääräisesti on noin 65% isompi kuin suomalaisilla. Ja sen lisäksi sitten Norjassa ja Tanskassa se on yli kaksinkertainen suomalaisiin nähden. Eli suomalaisilla varallisuus on itse asiassa todella pientä. Ja mun mielestä meidän pitäisi keskittyä ja panostaa myös siihen, että se henkilökohtainen varallisuus lisääntyy, koska se mahdollistaa ja helpottaa elämistä, siis kaikille suomalaisille. Mutta tänään puhutaan ennen kaikkea valtion taloudesta. Ja yksi asia, mikä valtiontaloudessa pitää ottaa huomioon, mistä mä en puhu tänään niin paljon, mutta on viennin ja tuonnin välinen erotus. Ja tällä hetkellä siis se on epätasapainossa ja se on 11 miljardia euroa alijäämän. Eli käytännössä Suomi tuo ulkomailta tänne tavaraa noin 92 miljardilla eurolla vuosittain ja Suomi vie noin 81 miljardilla eurolla vuosittain. Ja te ymmärrätte sen, että jos mä ajattelen nyt itseäni ja minä omistan jotain, mitä mä sitten myyn koko ajan ulospäin ja mä samalla vähän niin kuin ostan sitten tänne päin. Jos mä koko ajan ostan enemmän kuin mitä mä myyn, niin mulla alkaa kerääntyä aika paljon tänne niin kuin tavaraa, mutta samalla tavallaan se talous ei pysy kunnossa. Eli tämä on yksi asia, mikä vaikuttaa kaikkeen. Mutta ei keskity tähän, koska tämä on semmoinen asia, mihin sulla ja mulla, voi olla, että mulla vähän enemmän kuin sulla, mutta joka tapauksessa niin meillä tavallaan yksittäisen kansalaisilla on aika vähän niin kuin tehtävissä. Joten keskitytään niin kuin Suomen sisällä tapahtuvaan toimintaan tässä vaiheessa. Valtion velkahan on tällä hetkellä jo yli 150 miljardia euroa ja se velan koostumus on tosi erilaista kuin, meillä perusihmisillä. Ja mä ajattelin vähän niin kuin avata sitä, että mistä valtion velka koostuu ja miten käytännössä se oikeasti pyörii ja toimii. Ja jos me ajatellaan niin kuin lainaa, valtiolla on siis lainaa, toi reilu 150 miljardia, ja se laina ei ole siis samanlaista kuin sun ja mun asuntolaina. Silloin kun me mennään pankkiin ja me otetaan sitä asuntolainaa, niin sehän saattaa olla esimerkiksi 20 vuotta se asuntolaina, me maksetaan sitä pikkuhiljaa pois. Mutta itse asiassa valtion lainat ei ole tämän tyyppisiä lainoja, vaan ne on itse asiassa pääasiassa semmoisia sarjaobligaatioita. Ja sarjaobligaatio nimeltään nyt on vähän monimutkainen, mutta se käytännössä on siis niistä tämmöinen lainasitoumus. Ne on pääsääntöisesti 5 ja 10 vuoden niin kuin mittaisia. Ja käytännössä silloin, kun valtio tarvitsee rahaa, niin se laittaa tämmöisen lainasitoumuksen obligaation tavallaan niin kuin ulos, ja sitten se hakee sitä kautta sijoittajilta rahaa siihen Suomen käyttöön. Ja käytännössä siis näitä ostajia, ketkä ostaa näitä obligaatioita, niin on eläkeyhtiöt, sijoitusrahastot, vakuutuslaitokset, ja itse suurimmalta osilta ne tulee ulkomailta, aika pieneltä osilta Suomesta, totta kai, koska Suomessa ei ole niin paljon varallisuutta, mutta käytännössä nämä on tämän tyyppisiä. Ja esimerkiksi nyt 2024, eli ensi vuonna,
niin tulee 2 tämmöistä sarjaobligaatiota niin kuin maksettavaksi. Ja ne on yhteensä yli 9 miljardia euroa. Toinen on tämmöinen 5 vuoden sarjaobligaatio, jonka korko on 0%. Eli miettikää, että Suomella tällä hetkellä tämmöinen 5 vuoden noin 4 miljardin laina, mistä ei makseta yhtään korkoa. Eli 5 vuotta takaperin ensi vuodesta laskettuna oltiin noin 2019 vuodessa. Ja silloin yksinkertaisesti korkomarkkinat oli semmoiset, että lainasta ei tarvinnut oikeastaan maksaa korkoa. No sitten se toinen on 10 vuoden sarjaobligaatio. Se on otettu 2014 vuonna. Ja sen korko on 2%. Eli tässä me tavallaan niin nähdään, että se riippuu tosi paljon milloin se obligaatio on laskettu ja laina on otettu, että mikä sen korko on. Ja nyt me ollaan siinä ongelmassa, että jos me katsotaan, että me ollaan nyt ensi vuonna, meidän pitää maksaa näitä obligaatioita takaisin 9 miljardia, toisen korko on 0, toisen 2, eli keskimäärin korko on 1, eikö niin? Ja nyt kun me otetaan uutta, koska eihän meillä nyt yhtäkkiä ole niin kuin ylimääräistä maksaa sitä 9 miljardia takaisin, vaan me tarvitaan uusia, jolloin käytännössä me lasketaan uusia sarjaobligaatioita, jolloin me otetaan uudestaan se raha. Mutta nyt kun me otetaan se, niin nyt meidän korkosta saattaa ollakin 4%. Eli se yhtäkkiä tämän 9 miljardin kohdalta se korko moninkertaistuu, jos se oli keskimäärin nyt 1, ja nyt se tulee todennäköisesti ole ehkä 4, tai 3, tai 5, mutta jotain sinne päin. Mutta joka tapauksessa meillä siis nousee jälleen kerran korkokustannukset ihan niin kuin suunnattoman paljon tässä yhden vuoden aikana, ihan vaan sillä, että me pitää maksaa nämä vanhat obligaatiot ja ottaa uutta ja korko on muuttunut. Eli jos sä tämän ymmärrät, niin sä ymmärrät tavallaan, että on vähän erityyppinen. Eli koko ajan meillä erääntyy lainoja, jatkuvasti me otetaan uusia lainoja, millä me maksetaan niitä vanhoja lainoja pois. Ja sitten jos korko on isompaa, niin tavallaan taas jälleen kerran meidän pitäisi ensi kerralla ottaa vähän enemmän lainaa. Eli tämä on tämmöinen kierre, mikä menee koko ajan vaan niin kuin huonompaan suuntaan, ellei me päästä semmoiseen tilanteeseen, että meidän lainakanta rupeaa pikkuhiljaa pienenemään. Ja siihen on matkaa, se mä voin sanoa. Mutta tämä on hyvä ymmärtää. Ja näiden laina-obligaatioiden lisäksi siis on erilaisia esimerkiksi tämmöisiä lyhytaikaisia lainoja, mutta ne menee ihan vähän taas erilaisen systeemiin. Mutta suurin osa on siis tämän tyyppisiä lainoja. Ja tämän takia esimerkiksi tämä niin kuin Suomen valtion korkomenot heittelee aika paljon vuodesta toiseen. Just sen takia, että meidän pitää tehdä jatkuvasti näitä uusia lainoja, niiden korot muuttuu. Totta kai sitten kun me mennään toivottavasti nyt vuoden parin päästä mennään parempaan korkomarkkinaan, niin silloin jälleen kerran me päästään niin kuin parempaan tilanteeseen näiden korkojen suhteen. Mutta tämä on semmoinen hyvä ymmärtää. Mutta pelkästään Suomen valtio maksaa ensi vuonna korkoja yli 3 miljardia euroa. Tämä on ihan hyvä ymmärtää. Se on itse asiassa aika iso prosentuaalinen määrä kokonaisbudjetista. Jos kokonaisbudjetti lähentelee semmoista 90 miljardia euroa ja siitä maksetaan 3 miljardia pelkästään korkoja, niin kaikki voi laskea, niin se on aika iso määrä. Noniin, nyt puhuttiin vähän lainoista ja siitä velasta. Kun mennään veloista eteenpäin, niin avataan vähän sitä, että mistä valtio saa tuloja. 2023 Suomen valtion tulot oli noin 81 miljardia euroa, mistä lainaa oli siis reilu 8 miljardia euroa. Veroja valtio sai 64 miljardia euroa, josta muun muassa 22 miljardia oli alvia, eli arvonlisäveroa. Ansio- ja pääomatuloa 24 miljardia euroa, yksittäinen korkein tai isoin potti. Ja sitten esimerkiksi yritysten yhteisövero on noin 6 miljardia euroa. Ja sitten siellä on jotain muita, valmisteveroja ja muita. Mutta on hyvä ymmärtää, että Suomen kokonaisveroaste tai kokonaisveroasteen keskiarvo on 43%. Ja kun OECD-maissa se on 34%. Eli se on siis 9 prosenttiyksikköä korkeampi kuin OECD-maissa keskiarvollisesti. OECD-maat on siis tämmöinen 38 maan tämmöinen taloudellinen yhteistyö- ja kehitysjärjestö. Siellä on tosi paljon Euroopan maita, mutta siellä on ihan ympäri maailmaa eri maita. Mutta Suomen veroaste on siis nyt jo todella korkea. Ja jatkuvasti esimerkiksi täällä eduskunnassa keskustellaan siitä, että toisella laidalla halutaan nostaa veroja ja toisella laskea veroja. Toisella laidalla ajatellaan, että verojen nosto ratkaisee kaiken, että rankastaan niitä, ketkä saa paljon tuloja, niin rankastaan niitä vielä enemmän. Ja toisella laidalla taas ajatellaan, että meidän pitäisi madaltaa veroja, koska se lisää työnteon intressiä
ja sitä myötä me saadaan enemmän niitä työntekijöitä ja saadaan enemmän verotuloja sitä kautta, että ihmiset tekee enemmän työtä ja se työ on tuottavampaa. Ja sitten kun yritysten verotusta laskee, niin sitten yritykset tavallaan haluaa satsata enemmän ja se on tavallaan niin kuin tällainen. Eli täällä on niin kuin isot tavallaan niin kuin ajatteluerot tästä niin kuin verotuksesta. Mutta tämä varmasti tulee vielä ensi vuoden aikana itse asiassa pinnalle, koska Suomen tilannehan on heikompi taloudellisesti kuin mitä ajateltiin esimerkiksi hallitusneuvotteluiden jälkeen, jos on siitäkin jo heikentynyt. Ja itse asiassa justiin, oliko se eilen vai toissapäivänä, kun tuli uudet laskelmat sitten valtiolta näistä talouden luvuista, niin itse asiassa ensi vuonna ilmeisesti pitäisi vielä miljardi löytää jostain tuloja, eli säästöjä tai jotenkin muuten hommattuja. Eli ei me olla missään niin kuin hirveän hyvässä tilanteessa. Noniin. Jos me nyt mennään itse videon niin kuin pihviin, tää on nyt tämmöistä pientä alustusta, vaikka tässä muutama minuutti menikin, mutta itse pihvi on se, että mitä meidän tulisi tehdä, että me saataisiin niin kuin ratkaistua tämä ongelma. Ja mä ymmärrän, että tähän ei ole mitään niin kuin yksiselitteisiä asioita. Mutta jos me mietitään nyt hallituksen ratkaisua tähän asiaan, niin hallituksenhan tavallaan niin kuin tärkein pyrkimys on se, että me saataisiin 100 000 uutta työntekijää. Eli hallituksen pyrkimys on ratkaista tämä sillä, että me saadaan lisää työntekoa Suomeen. Ja mä itse, totta kai mä oon hallituksessa ja mä kannatan tätä asiaa, mutta mä näen sen tosi hyvänä tavallaan ratkaisuna, että me pyritään luomaan lisää verotuloja, eikä verottamaan lisää olemassa olevaa tavallaan niin kuin, rahamäärää. Ja tämä on tavallaan se niin kuin iso ero, mikä tässä on. Oikeastaan kaikki hallituksen esitykset niin kuin hallitusohjelmassa niin tavallaan niin kuin perustuu siihen, että me tehdään asioita, jotka tuottaa lisää työntekijöitä Suomelle. Ja jos mietitään, niin 2000-luvulla siis lähes kaikki uudet työpaikat on muodostunut pieniin tai keskisuuriin yrityksiin. Ja tämän takia mun mielestä niin kuin pieniä ja keskisuuria yrityksiä tulisi niin kuin, mahdollisimman paljon auttaa kasvamaan, kehittymään, parantamaan toimintaansa, palkkaamaan lisää väkeä ja totta kai tuottamaan enemmän myös voittoa ja sitä kautta verotuloja. Ja tämähän on mun mielestä niin kuin se idea. Välin puhutaan sitä, että meidän pitäisi kasvattaa jotenkin niin kuin julkista sektoria, mutta se ei ole niin kuin itse asiassa mun mielestä missään nimessä kannattavaa, koska se on vähän niin kuin rahan pyöritystä. Mutta yritykset kun kasvaa, ja niin kuin mä alussa sanoin sitä, että meidän pitäisi saada sitä vientiäkin lisättyä, niin tämä on semmoinen asia, kun yritykset kasvaa, ne katsoo laajempaa markkinaa, rupeaa katsoa myös Suomen ulkopuolelle ja saataisiin sitä vientiä paremmaksi, mikä sitten tavallaan niin kuin ei pyöritä niitä samoja euroja täällä sisällä, vaan silloin ruvetaan tavallaan niin kuin pyörimään globaalisti tässä niin kuin bisneksessä. Yksi asia, mikä minua itse asiassa häiritsee tämän hetkessä keskustelussa, on paljon se, että me taistellaan hirveästi siitä niin kuin palkansaajan ja palkanmaksajan välisestä niin kuin jotenkin konflikteista, ihan kuin siinä olisi hirveä niin kuin ristiriitaero. Ja kun mun näkökulmasta siinä ei ole minkäänlaista ristiriitaeroa. Siis sekä palkanmaksaja että palkansaaja molemmat toivoo, että se yritys menestyy. Eikö näin? Koska kun yritys menestyy, niin silloin palkansaaja saa palkkansa, silloin palkanmaksaja maksaa mielellään esimerkiksi erilaisia säännöllisiä ja säädettyjä korotuksia niihin palkkoihin. Ja mun mielestä on jotenkin niin kuin tosi erikoista, että jotkut ihmiset ajattelee, että palkanmaksaja haluaisi jollain tavalla kyykyttää niitä työntekijöitä. Mä en yhtään ymmärrä tätä ajattelua, että miksi se palkanmaksaja, se yrittäjä, se yritys haluaisi jollain tavalla kyykyttää niitä ihmisiä, ketkä käytännössä tekee sen tärkeimmän työn sen yrityksen kannalta. Eihän ilman työntekijöitä eihän yritys toimi. Niin minkä takia joku yritys tai yrittäjä haluaisi tavallaan niin kuin jollain tavalla tehdä huonoja ja negatiivisia asioita niille työntekijöille? Mä en niin kuin tätä jotenkin ymmärrä, vaan se ongelma, jos tavallaan tulee tämmöisiä ristiriitoja, se johtuu aina siitä, että sillä yrityksellä ei jostain syystä tai toista mene hyvin. Ja silloin kun sillä ei mene hyvin, niin ruvetaan miettimään erilaisia ratkaisuja, millä se tavallaan kuitenkin pystyy pitämään yrityksen pystyssä. Ja silloin tullaan erilaisiin tilanteisiin, milloin ehkä joudutaan vähentämään väkeä tai joudutaan neuvottelemaan jostain muusta asioista. Mutta niin kauan kun yrityksellä menee hyvin,
niin kaikki on aivan täysin siinä samassa köydessä ja vetää jopa samaan suuntaan sitä köyttä. Niin mun mielestä tavallaan niin näiden kahden niin kuin välinen niin kuin ristiriita, niin sitä niin kuin jotenkin korostetaan aivan turhaan, koska ei semmoista pitäisi olla olemassakaan. Hallituskauden aikana on tavoitteena siis leikata 4 miljardia kuluista ja 2 miljardia saada lisätuloja työllisyyskasvun kautta. Ja tämä on semmoinen niin kuin iso tämän hallituskauden tavoite. Ja nythän ollaan lähdetty aika rauhassa liikkeelle tällä kaudella. Näitä koko ajan jatkuvasti joudutaan lisäämään näitä leikkauksia. Ne ei todellakaan tunnu hyvältä. Mä en usko, että siellä on niin kuin ihmisiä, ketkä haluaa innoissaan leikata esimerkiksi erilaisista tuloista tai palveluista tai tuista. Mutta valitettavasti me ollaan semmoisessa syöksykierteessä, että jos me ei nyt tehdä asialle mitään, niin voin sanoa, että meidän lapset ei tule kiittämään meitä. Eli nyt on aika tarttua sarvista kiinni sitä härkää. Me joudutaan tekemään kipeitä leikkauksia, joudutaan tekemään kipeitä valintoja, mutta tämä kaikki tehdään vain ja ainoastaan sen takia, että vielä meidän lapset ja lapsenlapset voisivat elää hyvässä, tasa-arvoisessa maassa, missä kaikista pidetään huolta. Ja tämä on tämänkin hallituksen tavoite, että pystyttäisiin pitää kaikki mukana ja mahdollistamaan yhä useammalle mahdollisuus siihen työntekoon. Ja siitä kaikki lähtee. Mä sanon, että työn tekeminen on parasta sosiaaliturvaa, mitä tämä maa pystyy antamaan. Hei, jos jaksoit kuunnella tänne loppuun asti, niin kiitos siitä. Tämä oli aika pitkä, ehkä hieman tämmöinen detailinen puheenvuoro, mutta mä uskon siihen, että jos sä ymmärrät nämä asiat, mistä mä tänään puhuin, niin sä tosiaan ymmärrät Suomen taloutta aika paljon paremmin kuin suurin osa suomalaisista. Mutta tähän väliin hei, hyvät joulut ja parataan taas ensi videon parissa. Moi!